ja uusi kitara. Ollaan Sonic Pumpilla äänittämässä Taiskaa ja Lamaa. Hongisto on käytännön usko. Tämmöstä täällä luetaan. Sitten se jälkimmäinen, missä tämä on spede. Spedeksikö sä sitä sanot? Niin, semmoista. Sepe. Miksi sepe susi tuli? Nyt hypätään mokoma tontille. Sori pojat. Lähtee ihan lupaavasti. Vittu, mitä me nyt lähdin soittelemaan? Perkele. Na na na.